se sitten alkaa. Kaiserin levyn teko. Hi dude. Hey man. What's going on? Explain to me what's happening now. We're gonna record some drums and I'm really tired. Here we go. So am I. Coast yesterday, Tuska Festival. Fuck that shit. Hello. Mitä jätkä? Mikä fiilis? Paskaa, hirveet. Onks ihan perseest? Voitte tulla nukkumaan. Mitä me lähdetään tekemään? En mä mitään.